Pääskyn poikaset, ne vaan pulskistuu. Ei nämä kaverit tarvi kovin paljon tilaa kotipuolessa. Ei mahtuisi biljardipöytä tuonne. Tulin käymään tässä pihalla, kun on niin lepposa keli. Nyt on jo vähän viilentynyt. Kello on kohta 9. Elokuun 5. päivä, niin vähän viilentynyt. Mutta tuossa kun aurinko paisteli vielä, niin oli kyllä niin mahtava kesäinen keli. Vähän tuuleskeli tuossa päivällä, mutta nyt ei tuule yhtään. Hiljastakin tuntuu olevan. On kyllä. On kyllä erittäin lepposa keli. Täällä ollaan yläilmoissa. Valvontakamerasta irroti jo tuon kiinnitysrenkaan. Ajattelin kokeilla, että vaihan sen tänne parrun alapuolelle, että se ei heijasta niin tähän sitä omaa infrapunavaloaan tähän kattotuoliin. Semmoinen ongelma, että tämä on neljällä ruuilla kiinni ja tämä on kapeampi, niin se, tästä ei saa kuin kahdella, mutta sillä, että se siinä pysyy. Voisin tämän tietysti ruota jonkun lauvan palikan, mutta turha homma varmaan. Tuohon vaan. Täytyy ehkä vähän siirtää yltä tuo johto. Tulee tuolta seinän läpi ja se ei taida sieltä antaa yhtään periksi, kun se on laitettu umpeen sitten tommosella massalla. Sen voisi toki siirtää tähänkin. Jos nyt tuon kokeeksi laittaisi tämän toisen ja katselisi miltä se näyttää. Toinen sitten tuonne. Saa osoitella vielä tuonne takapihan puolelle sitä entiseltä paikaltaan. Nyt se siellä roikkuu johtonsa varassa. Tästä siis saa sellaisen asentoon, että se sitten kuvaa tuonne etupihan puolelle. Kuinka ahtaksi se menee tuon piuhan kanssa. Sehän jää täältä eläpalalta tässä vähän paljaksi, mutta toisaalta kun on täällä katoksessa, niin eipä se haittaa. Thank you.
Mäskyt on siinä hättäämässä. Katsotaan, mihin pääsee sohottaa nyt. No niin, täällä Ahtasan valvontakeskuksessa kömmimme. Se on siis tämä kamera. Sitä saisi vielä kallistaa alaspäin. Tuonne tiellehän sen ei tarvitse, tuolla menee tuo tie, niin tiellä kulkijoita ei tarvitse näkyä. Alaspäin voi kallistaa, ne jää nuo palkitkin sitten siinä piiloon. Minäpä käyn vielä vähän kallistaa alaspäin. No niin, nyt on kameraa vähän käännetty. Taustalla tuo käy tuo ilman vesilämpöpumppu, tämä sisäyksikkö. Käyessään tuolla pikkasen vinkkuu. Varmaan se kuuluu siinä videolla, jos kuuluu. Se vinkkuu tuolla pikkasen, mutta se ei tällä pannuhuoneessa haittaa yhtään mitään. Tuommoinen pikku vinkuna. Tosiaan nyt kamera käännetty. Nyt se on sillä lailla, käänsin vähän tuolta seinästä poispäin sitä enemmän, mutta kuitenkin sisälle pyrkijät sinne näkyy. Ja sitten tuo tie tuolla, ihan pieni vilaus siellä saattaa ohi kulkea sitä näkyy, mutta ei varmasti niin, että ei tunnista, että kuka siellä kulkee. Tämä näyttää pikkasen vääristyneeltä ehkä tämä kuva tässä, mutta tota niin. Tämä nyt on varmaan ehkä aika optimaalinen asento nyt sille paikkaa, missä se kamera on nyt. Kamera ei varmaan ole ihan optimaalisessa paikassa, se voisi olla paremmassa paikassa, mutta tota niin. Siinäpä se saa nyt olla ja pitää nyt sitten pimeällä katsota, miten se nyt sitten näyttää, kun ei ole täällä mitään palkkia eessä, mihin se heijastaisi sen oman valonsa, että näkyykö paremmin vielä kuin aiemmin. Katsellaan sitä sitten joskus. Äsken pojat päivä päivältä, niin siltä alkaa kurkkia enemmän. Ne oli tuossa äskettäin ihan niin kuin jo lähdössä tuosta pesästään, näytti siltä. Nyt ne on vähän vetäytynyt sinne. Siellä on ainakin kolme ja kyllä ne äsken näytti jo, että ja niin kuin sulla mielestä nyt jätkät lähetä, että kuka. Kukaan ekana, mutta en sitten lähtenyt vielä mihinkään. Eikä ne kohtapuoliin sitä lähde sitten lentoon. Taitaa nämä pääskyt tehdä pesänsä niin kuin joka vuosi vähän samaan paikkaan. Että tämä nyt ei oikein ole kiva paikka näin niin kuin meikän kannalta. Eipä nyt hirveästi tuossa ole häirinyt, mutta tuota niin, jostain luin, että kun ne voi elää jopa yli 10-vuotiaaksi ja ne tekee tosiaan pesänsä aika lailla samaan paikkaan joka vuosi. Tai saattavat tehdä. Niin tässä seuraavat 10 vuotta sitten katsellaan niitä. Mutta sitten oli ohjattu, jos että siihen voisi tehdä jonkun vähän niin kuin esteen tapaisen. Ja että ne sitten vähän rakentaisi eri kohtaan tuon pesän. Katsellaan. Eipä ne on tuossa hirveästi häirinyt. Ehkä minä olen häirinyt enemmän niitä.